yhden viljelijän, yksi toimituseläin. Tehdään siellä tuotannossa yhtä kyytiä. Se on lopputuotteen kautta. Lopputuotteen kautta. Mitä te haluaisi tietää siitä porkkanan tuottamisesta ja herneen tuottamisesta? Siellä on tuottajat ja apetit ja kuluttajat tässä kuvassa hyvinkin esitettynä. Mikä on meidän ratkaisu? Että me jaetaan kuluttajalle mielekästä tietoa. Ei pelkästään, että tämä on porkkana ja siinä on hiilihydraattia, vaan mistä se on kerätty, mikä on se lajike, minkälainen oli sää, mikä oli maaperä. Meillä on viljelijä, joka on traktorilla, se voisi lisätä GPS-dataa suoraan, ehkä jotain automaattista tiedonkeruuta, mobiilikäyttöliittymä, joka on aina mukana, ja se tieto tulee taltioitua samaan aikaan, kun se syntyy. Siirtyy historiatietona, joka on hyödynnettävissä viljelijän toimesta. Että se meidän varsinainen innovaatio olisi tämä yhteisöllisyys, jolla tämä data saataisiin valjastettua sellaiseen käyttöön, että apetit pystyy kehittämään tai osallistumaan niiden viljelijöiden toiminnan kehittämiseen. Vapautettaisiin viljelijät siitä, että he koko ajan viljelee samaa maa-alaa ja vuokrata ne palstat naapurille tai vastaavalle, joka hyödyntäisi niitä välivuosina. Me voitaisiin viljelijöille tuottaa suosituksia, varoituksia, ohjeita. Eli viljelijän tytär nyt kertoo, oi kun kiva kun ostitte meiltä näitä isän kasvattamia porkkanoita, me tehdään 4 lajiketta täällä Hännisen tilalla. Täällä on se porkkanan tie luoksesi. Se on viime toukokuussa pistetty kasvamaan, sitten heinäkuussa se kerättiin, sitten pakastettiin, jalostettiin eteenpäin. Näytetään asiakkaalle katkeamaton ketju pellosta pöytään. Lämpökertymän käyttämisestä kasvun suunnitteluun. Mikä on ehkä arvio tuholaisista sitten siellä vähän kauempana näistä havainnoista, ehkä varoittaa viljelijöitä, että jotain tämän tyyppistä seurantaa olisi nyt tällä hetkellä hyvä tehdä. Mielenkiintoinen ja opettavainen vastuuviljelypeli. Se voisi lähteä sellaisella käyntiin, sellaisella trailerivideolla just. Sitten me ajateltiin, että se voisi pohjautua oikeaan dataan, olla tällainen selainpohjainen tai mobiilipeli. Siinä voisi olla interaktiivista kommunikointia tämän viljelijän kanssa. Ja sieltä kun se data yhdistetään siihen, mikä meidän mielestä on se apetit, se oikeasti se arvokas tieto, se historia siellä.